Syksyllä 2012 innostuimme Microsoftin koduohjelmoinnista. Kyselimme halukkailta oppilailta opettelemaan sen ja toimimaan coachina muille. Toiminta oli kerhon muodossa ja sitä oli 2 tuntia viikossa. Käynnistysvaiheen apuna oli pelitohtori Tony Manninen Ludocraft-peliyrityksestä sekä Katja Vainikainen Valmentamo Oy:stä kertomassa coachaamisesta. Halusimme hyödyntää saadun osaamisen ja yhdistää sen yrittäjyyskasvatukseen. Syntyi Pätämäki Corporation. Korporaation omistajina toimivat opettajat. Korporaation alle perustettiin oppilasyritykset tytäryrityksiksi. Alkuun katsoimme videon nuorista yrittäjistä saadaksemme käsityksen yrittämisestä ja yrittäjän ominaisuuksista. Opettajat nimesivät toimitusjohtajat ja liiketoimintasuunnitelman teko OneNote-ohjelmalla alkoi. Kaikki olivat peliyrityksiä ja liikeidea rakennettiin niiden ympärille. Sen jälkeen mietimme omia vahvuuksiamme ja jaoimme muut tehtävät, talouspäällikön, markkinointipäällikön ja koodarit. Projektiseinän avulla pysyimme aikataulussa ja näimme missä kaikki menevät. Suunnittelimme hienot logot. Pyysimme avuksi yrityskummeja oikeista yrityksistä. Kävimme heidän kanssaan Skype-palavereita, joissa he sparrasivat yrityksiä ja antoivat hyviä neuvoja muun muassa markkinointiin. Seuraavaksi suunnittelimme oheistuotteita. Teimme niistä osan itse ja osasta pyysimme tarjouksia tytäryrityksiltämme 1-2-luokkalaisilta. Mitäs tuotteita teidän firmaoheisia tulee? Peimaleluja, kaulakorvia ja avaimet. Joo, mitäs te nyt teette just? Kaulakorvia. Oh. Onko ne teidän firman logo niin samanlainen? Joo. Käännäpä tässä. Mahtavaa. Kun kaikki oli valmista, toteutimme peliyrittäjämessut koulullamme. Paikalle kutsuttiin yrityskummit, yhteistyökumppanit, vanhempia ja muut koulun oppilaat. Yrittäjyyskasvatus aluksi tuntui vähän vieraan sanalta ja sellaiselta oudolta asioilta tähän koulumaailmaan sovellettuna, mutta sitten kun sitä alkoi vähän mietiskelemään, että miten sitä voisi oppilaiden kanssa toteuttaa, niin hoksasi, että se tuo aika monenlaisia mahdollisuuksia. Joo, ekaluokkalaisten kanssa sitä piti kyllä tarkkaan miettiä, että miten lähestyä yrittäjyyttä ekaluokkalaisten kanssa. Mutta sitten jos tarkoisi ajattelee vähän niin kuin
ensimmäisenä kauppaleikkinä. Mistä se tavara sinne kauppaan tulee ja miten se saadaan ulos sieltä ja mitä se vaatii ja mikä se sen tie sinne kauppaan ylipäätään on ollut. Leikki muutenkin liittyy aika olennaisena osana tähän näiden alakoululaisten kanssa. Oppilaiden suhtautuminen tähän yritysten perustamiseen oli tosi myönteinen. Oppilaat innostuu, kyllä lapset innostuu tekemään kaikenlaisia asioita, kun ne vaan oikealla tavalla osaa heille markkinoida. Ja tämä kokemus tästä yritysten perustamisesta niin jäi kyllä älyttömän myönteisenä. Joo, ja mikä musta siinä oli hieno juttu, niin se, että ne roolit valittiin niin kuin lasten vahvuuksista lähtien, että mietittiin mitä kukin lapsi osaa hyvin ja mitä haluaisi antaa sille yritykselle, mikä voisi olla mun rooli. Niin se oli iso juttu. Se innosti siinä työskentelyvaiheessakin sitten, kun sai käyttää sitä omaa vahvuutta siihen yhteiseen hyvään. Joo. Tulevaisuuden taidot, eli puhutaan 2100-luvun taidoista, ne oli pohjana tälle koko projektille ja niistä kyllä toteutui kaikki tämän työskentelyn myötä. Luovuutta tarvittiin, ongelmanratkaisukykyä, yhteistyötaitoja. Tietotekniikkaa hyödynnettiin hyvin monella eri tavalla. Kodupelejä tehtiin, käytettiin OneNotea, Exceliä. Ongelmanratkaisua, päätöksentekokykyä, kompromissien tekokykyä. Vanhemmilta saatu palaute oli tosi positiivista. Ja messuille saatiin paljon vanhempia mukaan ja ne näki niin kuin käytännössä sen, mitä oli tehty. Ja varsinkin sen jälkeen musta tuntui, että monelle avautui se, että oikeasti hieno juttu. Ja ekaluokankin siinä palautekyselyssä niin hirmu positiivista ja tsemppaavaa oli se palaute, mikä tietenkin aina opettajana jännittää vähän, että mitä sieltä tulee. Tämmöistä uutta lähtee tekemään. Myös 3-4 vanhemmat antoi hyvin positiivista palautetta ja näkivät tärkeinä nämä tulevaisuuden taidot, mitä harjoiteltiin. No sitten oppilaiden palaute oli vielä positiivisempaa, että jos voi sanoa näin. Varmaan 95% meidänkin luokan oppilaista koki sen tosi mielenkiintoisena ja antoisena tuon koko projektiin ja oli tosi innostunut. Ja vielä sitten kun saatiin kauppaakin tehtyä, niin se oli semmoinen ihan uusi ulottuvuus, että oikeasti me tienattiin sillä vähän. Ja oikeastaan ensimmäinen kysymys projektin päätteeksi oli se, että mitä nyt, mitä seuraavaksi tehdään? Joo, niin kuin todettiin, niin jäi itsellekin semmoinen olo, että tätä pitää ehdottomasti tehdä lisää, tämä pitää kokea uudelleen. Ja sai jo siihen semmoisia, niin kuin, jo jälkikäteen tullut semmoisia, että tuo olisi voinut tehdä erillään ja miten kehittää sitä eteenpäin. Vaikka kaikki meni hyvin, niin silti on semmoinen olo, että lisää. Joo, kyllä tämä jätti itsellekin semmoisen innostuksen edelleen pyörimään mieleen, että mitä ensi vuonna keksitään. Ja eikä tosiaan ole paluuta semmoiseen takaisin siihen perustyöseen sillä lailla, että koko ajan nytkin itse miettii, että no ei me voida kevättä mennä enää sillä samalla vanhalla sapluunalla, vaan koko kevät pitää miettiä uudelleen tämän projektin siirtämistä. Minä opin mitä yrittäjät tekevät. Opin tekemään talouslaskelmia Exceliin. Minä opin tekemään julistetta. Opin tekemään kodua. Minä opin kärsivällisyyttä. Minä opin laskemaan rahoja. Minä opin luopumaan tavaroista. Opin tekemään mainosta. Minä opin myymään tavaroita. Minä opin olemaan talouspäällikkö. Opin arvioimaan työntekoa. Opin pitämään kuria. Opin tekemään peliä. Minä opin purkamaan jännitystä. Opin tekemään radiomainoksen. Minä opin käyttämään tietokoneella SkyDrivea. Minä opin suunnittelemaan julisteita. Minä opin käyttämään tietokonetta. Minä opin käyttämään tietokonetta. Minä opin, miten voisimme toimia paremmin ryhmässä. Opin tutustumaan uusiin ihmisiin. Minä opin työskentelemään paremmin muiden kanssa.
Opin tekemään yhteistyötä kaikkien oppilaiden kanssa. Opin yrittäjyyskasvatusta. Opin yrittäjäksi hyvin.